Seuraavaksi mä Onnelas treenaat tuotantotoimintaa. Joo! Määritettiin siinä maalit miehillä, takamaalit täysin täystettävissä. Oho! Olis vielä naiset siellä? No, naiset ja naiset. Lehdellä taas on kyseessä raskas torjunta. Mut sit siirryttiin tuotantopaikalle. Lehdon kämpillä vai? Joo, ja mä ammuttiin tarkastelmaan heti voimaa. Se oli siellä peli. Vai? Joo, silti vaikutusammuntaa. Itseään keskityin